everybody. You're very welcome to this evening's cabaret. Well, they call me St. Patrick, and we're a band of shysters. So, slauncher! Now shut up and listen. Thank you.
come on. Yeah. I'm going to go to the hospital.
Say 9 years ago or so. And it's been a tragedy, and in the end, like, record is supposed to have a lot of help. Or something is, which one I see? The nice city again. I got it from the north. I don't know about it.
funny story. Semmoinen ruotsalainen meni pääpostille kysymään, että pääseekö tappeleen. Miks? Tuli kysymys. No, suomalainen ei puhunut englantia. Eikä englantia. Mutta englantia ruotsalainen kysyi ruotsalaisen, että miks? No, koska? Koska Suomi on hyvin pieni maa, ihan siinä Venäjän piirissä. Venäjä on liitossa englannin kanssa, haluamme auttaa tappamaan englantilaisia. No entä sinä ruotsalainen itse sitten? No sama homma. Haluan auttaa tappamaan englantilaisia. No, kysyttiin, että osaatteko ampua. Kiväärillä ruotsalainen kiemi ja suomalainen osaa ampua vain sillä, millä miltoja ammataan. Haulikko, no joo. Joten meille kivääri annettiin ja haulikko. Ikkunaan pantiin passi. Rahtikaa tuosta. Ei vaikea, niin kuin suomalainen haulikolla ampui kattoon. Tuli maasta ja alas vaihdoin trumpseeria. Eipä kestä! Mutta joo, pääsiäiskapitosta kertoo maailman the fucking agenda. Se on Suomen muu. I'm sorry.
I'm
right down the corner. Thank you.
I'm sorry.
going to make a wish to turn it on. Thank you.
Thank you.
welcome to the episode. What's going on? Tell us to be around you should be afraid. Be very afraid. This girl does strong character.
Someone check. I'm gonna let the band go, and if you really want to sing one more, just the one more. You know, before last Christmas we had a gig and we played it twice. We played the third time in a row. And it's now sound out of dimension, another song called Bear Away Day. And I'm the point where I things get to know when I sang Bear Away Day, so I chose to say thanks. She takes her bath and sings all the way.